Diabetes on yleinen kansantauti. Sitä sairastaa arviolta jo noin 500 000 suomalaista. Diabetes voi vaurioittaa verisuonten seinämiä kaikkialla elimistössä, myös silmissä. Diabeetikoilla esiintyvä diabeettinen makulaturvotus voi johtaa näkövammaisuuteen ja sokeuteen. Se on yleisin näönmenetyksen syy kehittyneissä maissa. Lääketieteellinen asiantuntija Päivi Baldanius, miksi diabetes aiheuttaa muutoksia silmänpohjissa? Diabeteksessä veren suuri sokeripitoisuus vahingoittaa silmän verkkokalvon suonia. Ja verisuonten seinämien rakennemuutokset aiheuttavat silmänpohjissa turvotusta, rasvakertymiä ja verenvuotoja. Pienet verisuonet tukkeutuvat ja tästä aiheutuu verkkokalvolle hapenpuutetta. Hapenpuute taas voi aiheuttaa sen, että silmään kehittyy uusia, rakenteeltaan poikkeaviakin verisuonia. Ja nämä uudissuonet vuotavat herkästi verta, kasvavat normaaleista suonista poiketen lasiaiseen. Ja kun turvotusta tai verenvuotoa tulee, erityisesti sinne tarkan näön alueelle, tämä koetaan näön heikkenemisenä. Millaisia oireita silmänpohjamuutokset diabeetikoilla voivat sitten aiheuttaa? No, nämä muutokset eivät synny yhtäkkiä, vaan usein ne kehittyvät hitaasti vuosien kuluessa. Alkuvaiheessa muutokset ovat usein oireettomia, siksi jokaisen diabeetikon silmänpohjat tulee tarkistaa säännöllisesti. Varhaiset muutokset voivat vaikeuttaa värien ja kontrastien havaitsemista, mistä taas on haittaa esimerkiksi autoillessa hämärässä tai vaikkapa sadesäällä. Pidemmälle edenneissä muutoksissa diabeetikko voi havaita näkökentässään niin sanottua nokisadetta, eli silmien edessä liikkuu runsaasti tummia pilkkuja ja näkökyky huononee yleensä äkillisesti. Näkö sumenee ja näkökenttään ilmestyy aukkoja. Esimerkiksi lukiessa kirjainten koko voi välillä muuttua ja muodot vääristyä. Tällöin tulisi aina hakeutua lääkärihoitoon. Silmänpohjamuutoksia todetaan sekä nuoruustyypin että aikuistyypin diabeteksessä. Ja muutosten yleisyys lisääntyy sairauden keston mukaan. Yli 20 vuotta diabetesta sairastaneista tyypin 1-diabeetikoista 90% on havaittu verkkokalvomuutoksia. Tyypin 2-diabeetikoilla havaitaan silmänpohjamuutoksia jopa 30% diabeteksen toteamisvaiheessa. Kuitenkin tyypin 2-diabeetikoille kehittyy harvemmin vakava verkkokalvosairaus kuin tyypin 1-diabeetikoille. 10–20% tyypin 2-diabeetikoista kehittyy näköä heikentävä tarkan näön alueen eli makulan turvotus eli DME. Se on yleisin sokeutumisen syy kehittyneissä maissa. Mikä on diabeettinen makulan turvotus? Diabeettisesta makulan turvotuksesta eli makulopatiasta puhutaan silloin, kun silmänpohjan muutokset esiintyvät verkkokalvon tarkan näön alueella eli makulassa. Sen keskeinen piirre on makulaturvotus. Hoitamattomana diabeettinen makulaturvotus voi johtaa näkövammaisuuteen ja sokeuteen. Voiko sitä jotenkin estää ja hoitaa? Tärkeä osa silmänpohjan muutosten ehkäisyä ja hoitoa on mahdollisimman hyvä diabeteksen hoitotasapaino. Silmänpohjan muutokset ovat diabeetikolle hälytysmerkki ja ne kertovat samanlaisista verisuonimuutoksista myös muualla kehossa. Hyvä verenpainetaso, liikunnan lisääminen ja hyvä sokeritasapaino yhdessä laserhoitojen ja asianmukaisen lääkityksen kanssa vähentävät merkittävästi muutosten etenemisen riskiä. Diabeettisen makulaturvotuksen kehitystä voidaan usein hidastaa laserhoidolla. Sillä on kuitenkin rajoituksensa, sillä se ei tuo takaisin jo menetettyä näköä. Se parantaa näön tarkkuutta vain vähän, eikä estä näön heikkenemisen etenemistä, vaikka hidastaa sitä. Se ei myöskään sovi kaikille potilaille riippuen vaurioiden tyypistä ja sijainnista. Diabeettiseen makulaturvotukseen on saatavilla myös lääkehoito, jonka on todettu parantavan makulaturvotuspotilaiden näköä paremmin kuin laserhoito yksin tai lumehoito. Silmänpohjamuutosten kanssa voi elää täyttä elämää, lukea, tehdä tarkkuutta vaativaa työtä ja harrastaa liikuntaa. Kehittyneen hoidon ja seurannan ansiosta näön menettäminen on diabeetikoiden keskuudessa yhä harvinaisempaa. Jokaisen diabeetikon silmänpohjat tulisi kuitenkin tarkistaa säännöllisesti. Jos sinulla ei ole vielä omaa tarkastusohjelmaa, ota yhteys hoitavaan lääkäriisi ja pyydä sellaisen tekemistä.